The judges didn't see it maybe in the beginning, only Krista. You know, sometimes it's a little bit difficult to understand what we are doing. Mä pyörän kaikki puheeni, mä rakastan teitä. We were like, oh my god, finally we got them. Yeah. Oli myös niin tärkeää, että me saatiin Jorma. Ja sitten me saatiin tää uusi hashtag. Ihan siis Madhouse Crazy. Madhouse Crazy, mitä me aiotaan käyttää joka paikassa. Our performance in the finals, we have thought about it because we want to win it. Yes. So we have prepared already for the finals before. Our theme, it will be, we bring light into the darkness. And despite the current situation, show must go on. And we really want to show that the good energy and positive vibes, it should continue. Koko Suomi hyppii. Yeah, koko Suomi hyppii. Moi. Mä vieläkin poppin. Ihan vaan kattelin niitä. Krista, 1-10 asteikolla kuinka Madhouse Crazyä tää oli? Tää on niin Madhouse Crazy. Siis mä rakastan teitä. Te ootte mun jumppapirkkoja. Ja siis mä tuun aina niin superhyvällä tuulella, kun mä näen teitä. Teidän energia on niin tarttuva. Ja mä oon aivan varma, että koko Suomi pomppii ihan Madhouse Crazynä tän jälkeen. Kiitos Krista. Tuossa on niin kesäteema. Koko Suomi pomppii. Yeah. Loppuun asti mietitty koreografiaa. Mä koko aika ihmettelin, että tavallaan toi on niinku jumppatunti, mitä katsoo, mutta silti mä koko aika pystyn kuvittelemaan niinku korona-ajan jälkeisen, jolloin on niinku isot reivit, missä kaikki pomppii noin niinku päällä. Että toi teidän niinku energia, sehän tarttuu. Tää on yhtä ilon niinku juhlaa. Kiitos. Olli, mä haluaisin siis ihan vaan henkilökohtaisesti kiittää teitä siitä, että multa paloi tosi paljon kaloreita pelkästään teitä katsoessa. Kiitos. No niin, yhdessä harrastamisen tuomalla ilolla on merkitystä ja se välittyy myöskin tänne
ja tuottaa hyvää oloa ja saa minutkin hymyilemään. Kiitos. Kiitos, Jorma. Kuulitteko te oikein se töminen, kun koko Suomi pomppii tässä mukana? Kyllä, koko Suomi pomppii. Jatkakaa vaan, jos